Moikka! Retkeillään Kaihon kanssa metsässä. Kuuset ovat peseytyneet. Kuinkahan monta pisaraa suuren suuri kuusi kantaa neulasillaan? Pikkuneulasten pikkupisarat ovat niin pieniä, että niihin on vähän vaikea tarkentaa. Joskus on vaikeinta katsoa lähelle. Pienen pisaran sisällä on toinen vielä pienempi. Metsän tuuli niitä keinuttaa. Kiitos, että katsoit tämän videon. Hup! Moikka!